Onko se taas vaan täysin aula? Onko taas pinchi? Ei, yksi piha. Joku A-stack. Dessu-kisa, legendaarinen Dessu-kisa. Siis tää on vaan paremmat pistoorit ja pelataan defaulttia. Oho! Pitääkö settareella? Tappaa kaikki näihin savuihin. Joo! Onko VH? Kyllä hyvin osuu. Onko ehkä seinät? Ja sekin osuu vielä. Oi jumalista. Onko ehkä seinät louhiksella? Se on 3 täkättyä vihua. Nyt on vähän... Jos mäikkä nautiskelee loveista. 2. Aivan vittu hirmunen erä, jos tän voittaa. Kuulet 2 rampina, niin kääntääkö ylös vielä? Ai. Data saatiin. Amputaan halta ohi, ettei näytä, että vetää seteellä. Jep. Kuulet rotaa pois, niin vihu ei tuu kyllä ylös enää. Tumpe sai Näin. V1 täällä ja voitti se. Ja data vikastakin, että on alhaalla. Näytä jalkoihin. Ouch. Enää että päästään pelaan tuplaa. Joo, kannattaa kyllä tuplavelta tulla tässä, mutta Vihukin pääsen pelittää. Nyt ois chanssi ottaa kiinni siinä savussa toisen. Ei oo. Me ei nähty savu. No, lohis nollaa aivan täydellisesti. Ohoin. That is not normal. Lohiksen Dessu käsi voitti sit tämänkin ja Joo, paljonkohan teki yli 300 vahinkoa. 2 ihan hirmusta hirvoja ja 3 jää loveiksi.